hyvät kuntalaiset. Meillä on ollut oikein työntäyteinen vuosi tässä takana ja ollaan lähestymässä joulun aikaa. Ollaan kohta aloittamassa uutta vuotta. Meillä on tuolla rakenteilla uusi koulu, joka antaa meidän oppilaille ja opettajille hyvän uuden terveen tilan, missä työskennellään. Ja se on hyvä, että siellä on myös tilat meidän kaikkein nuorimmille päiväkotilaisille. Meillä on sote-keskus jo kilpailutettu ja siitäkin alkaa tulla kohta jälkiä tuonne maastoon. Mutta tietysti meillä on ollut riesana sitten korona, joka on haitannut koko vuoden ajan meidän toimintaa. Se oikeastaan pääsi vähän pelästyttämäänkin meitä siitä syystä, että tuossa alkuvuoden tai sanotaan alkukesän aikana jo nähtiin vähän, että saattaa, että kuntatalous on romahtamassa koronan vuoksi ja saatiin siitä vähän varoitustakin, mutta onneksi näin tässä vaiheessa vuotta katsoessa taaksepäin voidaan todeta, että koronan vaikutus on jäänyt aika pieneksi meidän kunnan osalta. Tässä vaiheessa tietysti edelleen tuo korona meillä pelotteena siellä, mutta oikeastaan päällimmäisenä ehkä keskustelussa kuitenkin meidän kunnassa ei ole korona, vaan neljän kunnan yhteenliittyminen. Toivottavasti me päästään ratkaisuun, jossa me saadaan uusi kunta, jolla on uusi nimi, joka aloittaa aivan uudelta pohjalta ja toivotaan, että se tuo meille paljon hyvää tuleviin vuosiin. Halutaan täältä Karstulan kunnasta toivottaa oikein hyvää jouluaikaa kaikille ja sen lisäksi parempaa tulevaa vuotta.